Tämänkertaisen ohjelman päähenkilönä on Esko Jalkanen. Hänellä on jo takanaan ura metsänhoitajana ja kauppapuutarhurina. Sen sijaan hän yhä jatkaa toimintaansa parantajana sekä luonnon ja hengen raja-alueen tutkijana. Kävin heinäkuun lopulla tapaamassa Esko Jalkasta hänen kotitilallaan Lievestuoreella. Hän esitteli minulle ensin pihapiirinsä näkymiä. Sen jälkeen kävimme hänen olohuoneessaan keskustelun hänen ajatusmaailmastaan. Joo, tää on tämmönen metsän sisässä oleva paikka. Täällä kävi kerran niin Tirolista asti yksi semmonen puutarha-alan retkikunta. Siis Pohjois-Italian ja Sveitsin rajoilta sieltä. Ja en oli aivan kauhuissa, että kuinka te uskallatte asua tämmössä paikassa. Että eikö teitä pelota? No sitten niihin aikaan muutama vuosi sitten liikkui karhuja paljon täällä, niin me sanottiin, että juu, kyllä täällä karhuja on. Ihan tässä muutaman sadan metrin päässäkin, niin ne oli aivan ihmeessä. Ja sitten kun se tuli erässä saksalaisessa puutarhaleirissä sitten retkiselostus, niin siinä oli otsikona, että puutarha metsässä. Ne oli aivan kauhistuneita tosiaan. Tässä näkyy nyt tuommoinen noin nelimetrinen muurahaispesä. Se on... ehkä jo parikymmentä vuotta vanhaa. Minä en oikeastaan tiedä, koska se on lähtenyt liikkeelle. Mutta se on yksi parhaimpia ihmettelyaiheita, mitä luonnosta, suomalaisesta metsäluonnosta saattaa löytyä. Kun vain ihminen rupeaa pikkusenkin ottamaan selvää, mitä se ympärillä tapahtuu. Nyt tämähän on noin 150 senttiä tai 160 senttiä korkea. Ja se on jo useampi kuutiometri sen tilavuus. Ja kun nyt sitten varvulla tai muuten tutkii, niin voi todeta, että tämä on hyvin voimakkaassa maasäteilyristeyksessä. Samaten sen alta menee vesisuoni. Muurahaiset elävät juuri tämän maasäteilyn avulla. Ne eivät oikeastaan syö käytännössä mitään. Nimenomaan nämä kekomuurahaiset. Keväälläkin, kun lumi lähti tästä päältä sulamaan ja aurinko paistoi tuohon, niin muurahaiset kerääntyi semmoiseksi auringon puolelle paksuksi läntiksi siihen ottamaan aurinkoa. Ja kun lumi valui alemmas, niin ne lähti korjaamaan heti tuolla pesän päälle syntynyttä kuoppaa, jonka joku lintu tai orava tai joku muu oli kaivannut. Ja ei niillä ollut mitään, minkäänlaista tarkoitustakaan, mitä ruokaa lähti hakemaan. Ne alhaalta tästä pesän puolivälistä siirsivät näitä pieniä kappaleita tuonne päälle ja laitoivat sen pään kuntoon. Ja tämä jäi niin kuin tikapuitten näköiseksi tämä puoliväli tätä pesää, jota nyt on sitten kesällä paikattu uudestaan. Että siinä oli tällaista materiaalin välisiirtoa sinne huipulle, että näköjään huippu piti saada kuntoon. No niin, ja nyt sitten muurahaiset kävelevät maasäteilylinjoja pitkin. Ja nämä muurahaiset, siis maasäteilylinjat kulkevat pohjois-eteläsuunnassa ja itä-länsisuunnassa, paitsi vesisuuni menee missä sattuu. Nyt esimerkiksi tuossa nähdään, kuinka tuolla maasäteilylinjalla niin muurahaisia liikkuu. Nimenomaan tässä menee tuommoisena vyönä tonne Joo. päin ja tulee takaisin. Ja tässä kulkee hyvin voimakas maasäteilylinja. Tuolla tavalla. Tämä on siis Joo. mahtavaa kansainvaellusta. No nyt sitten, mennäänpäs tässä nyt vähän eteenpäin. Me löydämme tästä vesisuonen kohdan. Ja siinä on niin kova tuo muurahaisten liikenne, niin kuin näit itse, että siinä ei edes heinä kasva. Siinä kulkee varsinainen vesisuoni. Ja se näkyykin esimerkiksi näistä pihlajista. Katoppa nyt, 1, 2, 3, 4. Neljä, tuolla viides pihlaja. Ne on aivan jonossa. Aivan jonossa siinä. No nyt sitten tästä lähtee yksi muurahaisen polku suoraan pohjoiseen. Yksi lähtee tonne päin. Ja henkilön, joka haluaa varvun käyttöä opetella, niin se ei missään niin hyvin voi sitä tehdä kuin muurahaispesä ympärillä, koska siinä muurahaiset näyttää, missä linja on. No nyt sitten täällä metsässä niin voidaan todeta, että nämä isot puut ovat likipitäen kaikki maasäteilyristeyksissä, niin se on se G-linjaristeyksiä, josta minä kirjossani puhun.
mänty ja kuusi pyrkivät niiden linjojen risteyksiin, taikka ainakin linjoille, mutta sanotaan Rovaniemiä myöten mänty ja kuusi kasvavat muuallakin. Mutta mitä pitemmälle Pohjois-Lappiin mennään, niin sitä tarkemmin siellä olevat isot puut ovat olleet nimenomaan säteilyristeyksessä. Välistä jää linjoja pois niin, että siellä jossakin Saariselän tienoilla niin isot männyt, ne on jo 6-7 metrin päässä toisistaan. Siellä on niin harvassa näitä säteilyristeyksiä. Sitten kun syntyy taimikkoa sinne välille, niin sen tulevaisuus ei mitenkään ole varma. Se saattaa kasvaa pari metrin mittaiseksi ja sitten esimerkiksi kuolla. Et siellä siis tällainen taimien istuttaminen ihan sinne Perälapin alueelle, taimitarhataimien istuttaminen, niin se on pikkusen epävarma juttu. Joo. Sitten tällainen muurahaispesä ei jäädy. Jos nyt kun tässä, olisikohan 5 vuotta sitten, kun oli se kova pakkastalvi, jolloin ei täälläkään lunta ollut kuin 5 senttiä, jos sitäkään. Niin silloin minä seurasin tuota pesää ja ajattelin, että kuinka nyt muurahaisten käy. Minä kokeilin tuollaisella puikolla, niin vain 20 senttiä tuosta pinnasta oli jäässä. Kaikki loppu oli sulaa. Ja se johtuu siitä, että muurahaiset rakentavat pihkasta ja omasta muurahaishapostaan semmoista muurahaispihkaa, murkkupihkaa, joka tuosta pesästä löytyy pieninä, semmoisina nuppinollan pääkokoisina kellertävinä hitusina. Ja tällä pihkalla on hyvin suuri bioenergiakenttä, tavattoman voimakas. Ja se kykenee tämän kylmän, siis pakkasen pääsyn estämään. Joo. Sitä murkkupihkaa voi tietysti varastaa jostakin pesästä pikkusen ja tipauttaa saunassa kiven päälle. Tulee hirmu hieno tuoksu saunaan. Mutta silloin tarvitsisi osata korvata se lisäämällä bioenergiaa sitten sinne. Kun sä liikut luonnossa, metsäluonnossa, niin mitä asioita sä siellä kattelet? Mihin sä kiinnität huomiota? Kyllä minä aivan yleisesti katselen näitä lähinnä havupuitten neulasia. Paljonko niitä on esimerkiksi? Ja saatan katsoa, miltä ne näyttää, onko niissä jotain häiriöitä. Ja päinvastoin, kun yleisesti luullaan, että nyt pikkuhiljaa vähenevät nämä neulaset, hapansateiden ja muiden häiriöiden seurauksena, niin kyllä ne nyt juuri tällä hetkellä lisääntyvät Suomessa hyvää vauhtia. Ja se johtuu nyt näistä lämpimistä kesistä, hyvistä kesistä, mitä tässä on ollut useampia peräkkäin. Ja meillä on kehitettykin Metsän tutkimuslaitoksella eräs sellainen analyysimenetelmä, että rungosta kyetään näkemään, minkä verran esimerkiksi 100-vuotiaassa puussa on ollut vuonna 1900 niin näitä neulasvuosikertoja. Ja on voitu todeta, että niiden vaihtelu on ollut ennen hapansateitakin hyvin suuri. Siis säistä riippuvainen. Että siis se, että nyt on koitettu niiden säitten merkitys mitätöidä, se ei siis pidä paikkaansa. Se tulee nyt aivan absoluuttisena näkyviin, että sitä ei voida siis kieltää ollenkaan. Mutta jos ajatellaan ihan aivan havainnon tasolla, että miten sä katselet niin kun luontoa, metsäluontoa. Todennäköisesti sulla on aika eri silmät kuin ihmisillä yleensä. Tai nyt sulla, kun nyt verrattuna esimerkiksi siihen, miten sä kattelit metsäluontoa 30 vuotta sitten. Joo, toki. Sanotaan pelkästään eräitten eetteripuolen kartioiden tarkasteluun, niin se taitohan mulle on vasta tullut nyt viimeisen 10 vuoden aikana. Ja mä voin kuvata sen. Siis jokaisella puulla on niiden ympärillä täällä Keski-Suomessa 2 tällaista niin kuin sokeritoppaa, jotka on parin metrin päässä toisistaan, niiden seinämät. Ne ovat näiden puitten ympärille muodostuneita eetterisen maailman rakentamia suojakilpiä, koska yleensä vaivat alkavat sillä eetteripuolella, niin silloin siellä täytyy myöskin vastustaa näitä vaivoja. Nyt esimerkiksi
tässä meidän vieressä olevassa puussa, niin tämä sisempi kartio tällä kohtaa näin, ja sitten pari metriä tonnempana on toinen. Tosin tässä ne litistyvät kilpailevien puitten takia, mutta kuitenkin se on täällä ulompana. Nyt näiden kunnon tulisi olla 100-prosenttinen kummankin. Jos mennään kevääseen 88, niin esimerkiksi tämän puun, tämä sisempi reviiri, sen kunto oli, otapa nyt 10-30% ulomman 10-20%. Siitä mitä pitäisi olla. Tällä hetkellä tämä sisempi reviiri on 10-20-30-40-50-60-70-80-90-100%. Se on täysin kunnossa. Ja ulompi 10-20-30-40-50-60%. Siis nyt on selvästi kohentumassa tämä tilanne, joka oli menossa katastrofiin. Joo. Kuinka paljon tässä on luoja asiaa ja muuta semmoista, se on taas erikseen, mutta että näin on tilanne. Joo. Mutta se ei tarkoita sitä, että nämä on iäksi ajaksi kohentunut. Tässä täytyy ihmisen, tässä ehkä jotain arvon aikaa annettu meille ihmisille, että meidän täytyy niitä pahoja venttiileitä saa suljetuksi. Joo. Nyt on pikkusen semmoista tuntumaa, että tämä hyvä tilanne alkaa taas mennä ohi. Vähitellen. Ei toki niin, että se romahtaa, vaan seuraavien vuosien aikana. Mutta elämä ei kokonaisuutena häviä täältä, ja ihmisten kohdalla tilanne on kovastikin positiivinen sikäli, että meillä on nyt ne miljardit ihmiset heränneet niin rukoilemaan. Mm. Siis luojalta apua, auta meitä. Joo. Että hölmöjä on oltu, mutta nyt meillä on hätä. Ja se on kyllä kuultu. Joo. Ja niin kuin näet, niin ei sitä päivää ole, ettei jossakin jotain suojausasioita puhuta. Mm. Ja eikä myöskään päivää, ettei jostain katastrofiuutisia tule. Niitä on nyt molempia. Mutta nimenomaan ihmisten henkinen kääntyminen huomaamaan sen, että maapallo voi tuhoutua, niin se on pysyvää jo. Siitä ei voida enää luopua, koska ei ole mikään ongelma hävittää nykyisellä vehkellä tätä planeettaa. Mm. Ei se ole ongelma. Mm. Pelkästään näillä kaikenlaisilla kemiallisilla ydinvoimalla, ydinräjähteillä ja kemiallisilla aineilla, niin kyllä täällä äkkiä loppu saadaan. No, niin eikö tässä ollut kuitenkin tämä... Just tämä puutarhan viljely on ollut jonkinlaisena niin kuin laboratoriona tai koekenttänä myös jotenkin noissa sun hengen harrastuksissa. Nimenomaan. Ja nytkin on edelleen. Mä seuraan aivan tarkasti muutaman päivän välein, mikä värähtely on täällä tai, ja minkälainen bioenergiakenttä näillä kasveilla on. Joo. Kyllä mä tutkin sitä, mutta se tulee niin kuin automaattisesti. Joo. Ja se sitten toteaa vaan, että okei. Ja näin se on ollut meillä koko ajan. Ei tässä ole mitään rukkaamista sen takia ollut. Elikkä tää sun näkemyksessä tuottaa tämmöstä hyvin niin kuin havaittavaa tulosta koko ajan. Kyllä, kyllä, kyllä. Siis mä olen kaveri jokaisen yksilön kanssa, mitä tässäkin huoneessa nyt näkyy. Mä voin minkä tahansa luo mennä ja mä silloin niin kuin tunnen, että se haluaa kertoa itsestään jotain. Ja nyt viime vuosina niin ne uutiset on aina ollut hyviä. Eli siis, että jaksetaan hyvin tässä ja kyllä tää menee. Minkä luonteisia tämmöset pitkälle jalostetut kukkakasvit on sun mielestä? No, ne olis, nyt on sanottava näin, että tämä alstromeeria, jota meillä on paljon, niin se on vielä varsin luonnonläheinen. Aha. Joku ruusu, sitä on kymmeniä vuosia jalostettu, sillä ei ole siis luonnon kanssa mitään tekemistä. Hmm. Ja tähän saa paremmin yhteyden ja tämä pystyy vielä ilmaisemaan jotain, mutta ruusut on, ne on, monetkin ruusut, varsinkin joita kivivillassa viljellään, niin ne on ihan turtia. Joo. Ne on niin kuin semmoisia väkisin tehtyjä. Jotka saattavat olla, hoitaa siis leikkokukan tehtävänsä ihan hyvin, mutta ei ne ole enää oikein luonnon osia, ne on jotain muita. No. Tuossakin näkyy tollainen maamuna,
kuukuinen nousee tosta. Kyllä ne, niitä sopii katella, ne on melkoisia ihmeitä kanssa. Siellä joku järki sanoo, että tossa kohtaa niin ruvetaan tekemään yksi tuommoinen maan päälle nouseva pallo. Mutta semmoista. Sulla on vahva tuntu siitä, että näillä kasveilla on semmoinen tietoisuus tai jonkinlainen tajunta. Niillä siis itsellään ei ole. Jos me ajattelemme tuota muurahaispesää, se kuvaa ehkä paremmin tuota asiaa, niin siinä muurahaispesän päällä on semmoinen sumumainen massa, joka ei näy fyysillä silmillä. Ja se on nimeltään ryhmäsielu. Se on siis hyvin korkea olento tuolla korkeammalla tasolla, jolla on jokaiseen muurahaisen yhteys. Se on niiden järki. Se kertoo, mitä tuo muurahainen tekee, taikka se ohjaa, mitä tuo tekee. Aivan samalla tavalla tällaisia ryhmäsieluja on linnuilla. Ryhmäsielu on se, joka ohjaa sen etelään, ohjaa takaisin. Ei se lintu ole semmoinen, joka tähtiä lukee, niin kuin luullaan. Ja vasta sitten, kun joku hevonen, joku viisas koira kehittyy yksilöksi, niin silloin se vapautuu siitä ryhmäsielusta. Joo. Mutta nämä tavalliset koirat vielä, niin ne ovat ryhmäsielun jäseniä. Meilläkin tässä, kun yksi koira kuoli, niin mä seurasin sitä. Niin se oli vähän aikaa kuoltu vaan tuossa astraalihahmossa tuossa rappusilla. Ja sitten se meni Sodankylään kennelinsä takaisin, josta se sitten syntyi heti seuraavana kesänä uudestaan. Joo. Ja tällä lailla näillä kasveilla on ihan vastaava jossain tuolla. Eli siis kun tarpeeksi herkkä on, niin tuommoisen puun saa puhumaan. Silloin tulee yhteys ihan sieltä jostain korkealta sitten. Siis ihan selviä mielipiteitä sille. Se törähtää hyvin lyhyesti, ei se ole puhelijassa. Ne on nämä jutut, niitä tavoitteita, joihin kannattaa ihmisen pyrkiä. Sitten tulee niin kuin aina vaan läheisempi kontakti luontoon. Joo. Minkälaisia asioita ne juttelee? No esimerkiksi tuolla Karjalohjalla Leponiimessä, niin semmoinen tammi sanoi siinä, kun mentiin ohi, että on paha olla, kiristää. Sen ympärillä oli pantu rautapanta. Joo. Mänty saattaa jossakin paikalla, missä männy juuret on juomuina pinnassa, ja kun siihen ajetaan autolla päälle, niin lausahtaa, että sattuu. Joo. Tämmöistä niin kuin yksilöllistymistä, tämmöistä ryhmäsielusta, irtautumista, tapahtuuko sitä niin kuin kasveilla myös? Ei kasveilla eikä alemmilla eläimillä, vain aivan nämä korkeat kotieläimet, hevonen, koira, niin ne on nyt niitä. Ja sitten saattaa joku tommonen, joku hyvin jalo villieläin, hirvi, leijona, saattaa ruveta muuttumaan yksilöksi ja päästä irti. Se vaan tietää sitä, että se on niitä ensimmäisiä, jotka sitten ihmisiksi kehittyy seuraavassa maailmankaudessa. Nämä on hyvin mielenkiintoisia asioita. Ja sanotaan, että erittäin vaikeasti tavoitettavia myöskin. Siinä täytyy olla elämänkoulua käynyt kovasti ja ihan vakaat harrastukset, että saa näitä kiinni. Joo. Onko ihmisillä tämmöisiä ryhmäsielullisia ominaisuuksia? Ei ole. Kyllä ihmiset on täysin yksilöitä. Ne ovat, siis sillä tavalla voidaan puhua, mä ymmärrän mitä sä ajattelet, sanotaan keskiajalla jossakin linnassa, jossa 500 ihmistä työskenteli, niin kyllä ei ne tunteneet yksilöiksi itseänsä. Kyllä ne katsoivat, että tuo linna on se yksilö, tai linnan herra, ja he on sen alaisia, mutta kyllä ne silti olivat jo yksilöitä. Semmoinen laumasielisuus on sitten jo ihan toinen asia. Se on toinen asia, juu, se on nyt jo henkisellä tasolla oleva juttu sitten, että joku ottaa vallan näistä, ja toiset ei ajattele mitään, niistä on helppo ottaa valta. Kun noita sun kirjoja lukee ja susta tehtyjä haastatteluja kuuntelee, niin sun huomaa, että sun ajattelussa niin kun yhdistyy hyvin semmosia melkeinpä niin kun vastakkaisia aineksia. Että toisaalta siinä on semmoista tämmöstä teosofista tietoa, hyvin tämmöstä korkeaa hengen tasolla liikkuvaa käsitystä ja sitten niin kuin aivan todella konkreettisia kotitalouden tämmöisiä ihan pikkuniksejä ja kaikenlaisia tämmöisiä. Ja nämä yhteydet ei
ei ole vain uskovaraisia, vaan sä pyrit koko ajan osoittamaan, että ne myös niin kuin toimii käytännössä. Miten sä niin kuin itse luonnehtisit tuota sun oman ajattelusilaatua? Minä olen sanonut tässä, että jos tiedetään jotain, niin se on tuotava ulos se asia. Ja jos sä mietiskelet ihmeellisiä asioita ja luet ehkä kirjojakin ja liikut tuolla pilvissä ja puhut niistä, niin kukaan ei saa mitään kontaktia niihin. Jos sä sanot, että sillä paikalla on vähän korkeampi värähtely tullut, vähän alempi värähtely, niin ei se sano vieraalle ihmiselle mitään. Se, kaikki nämä jutut, ne on konkretisoitava oikeastaan, ne on syntynytkin niin päin, että on ensin syntynyt ihan tällainen aineellinen probleemi. Ja sitten sille on, sitten huomataan myöhemmin, että ahaa, sehän, tuoltahan löytyykin selitys tälle asialle. Se on eräs tapa tuoda varsin korkeita asioita niin ymmärrettäväksi ihan tavalliselle kansalaiselle. Ja nimenomaan sille se täytyy tuoda ymmärrettäväksi. Tietysti on sitten eräitä asioita, joita ei voi konkretisoida. Ne on niin korkealla alueella. Siellä pitäisi valtavasti tietää sinne päin ja sitten niin jopa niin, että se asettaa näille ihmisillekin tietyn kehitystarpeen, ennen kuin heille yleensä saa niistä asioista puhua. Mutta ne on nyt semmoisia, jotka pysyy näiden tekstien ulkopuolella. Meillä on jokaisella, joka tutkii näitä asioita ympärillään, 2-3 korkeata olentoa tässä. Nyt on 4, me ollaan 2 tässä. Ja he edustavat sitä, ne on aina meitä viisaampia, aina. Ja he panevat meidät hirveän lujille miettimään näitä asioita, mutta lopulta ne sitten ratkaisee sen jutun jollakin lailla. Ja tämä onkin semmoinen asia, joka tarvitsisi varsin paljon enemmän ymmärtää, että meitä autetaan. Meitä autetaan 2 tavalla. Meitä auttaa siis Kristusvoima sinänsä henkisesti vahvistaa, kuntouttaa, rakentaa tiettyä suojaa meille, jos me haluamme. Mutta sitten erikseen on näitä, ne on, sanonko mä, että ne on korkeita enkeleitä tai mitä ne on. Nyt juuri on 4 tässä niitä. Ja ilman heitä ei varmasti järki juoksi samalla tavalla. Se myöskin takaa sen, että nämä vastaukset, mitkä tulee, niin ne ei ole semmoisia, että mä sanon 5 minuutin perästä, hei, otankin takaisin sen. Vaan ne on tultava niin kuin pohjaa myöten. Ja nuo pitää huolehtia, että ne tulee sillä lailla. Ja kun sä näissä kirjoissa puhut, tai niin kuin olet äsken maininnut muutaman kerran, että saat tietoa yliaistillista tietä. Niin se on sinun kysymys juuri tästä tämmöisestä. No ei se tarvitse välttämättä olla pelkästään tätä. Se on tätä, ehdottomasti. Mutta se on myöskin aivan konkreettista bioenergian mittaamista. Jos mä katson esimerkiksi tuosta tuolta tuo kliiviä tai mikä on tuossa tuo kasvi, niin katson mikä bioenergiakenttä sillä on. Niin minä pääsen näin perille, että 10, 20, 30, 40, 50, 60 senttiä ja siihen se pysähtyy, se ei nouse yhtään ylemmäs. Silloin se on se. Jos minä menen varvun kanssa, niin se varpu taipuu siinä 60 sentin kohdalla. Siis tämä on nyt yhdenlaatuista yliaistillista tietoa, joka on siis täysin konkretisoitunut kuitenkin mun käytössäni. Toinen on sitten erikseen nämä, mitä autetaan, jos ei ole mitään ennakkotietoa, tulla hutkahtaa vaan tieto, että se on niin kuin yksi pamaus, kun se tulee. Ja sitten tajua, että ahaa, se on näin. Mutta ne on kuitenkin tämmöisiä pieniä pamauksia. Ei ne ole niin kuin, jollakin saattaa olla, että koko elämä muuttuu, kun yhdellä hetkellä painetaan tiedot valtava vuosikymmenien tieto päähän. Mutta ne on harvinaisia semmoisia tapauksia. Joo.
Ja tässä on tavattoman hienoa se, että aika häviää. Sä voit menneisyyttä tutkia ihan vapaasti. Tulevaisuuteen on jonkinasteinen pääsy. Mitä kapeampaa asiaa kysytään, sitä varmemmin se tapahtuu sillä tavalla, kun näkyy. Samaten paikka katoaa. Sä voit yhtä hyvin tutkia uudessa sajallisessa olevan ihmisen näitä asioita. Ja voit auttaa siltä pois päänsäryn juottamalla sille bioenergiaa vettä, jonka on lisätty bioenergiaa. Kuin, että se olisi tässä vaan vieressä. Siis nämä on, siis, että ne on niinku sellaisia asioita, jotka tulee niinku potsööpät kaupanpäälliseksi sitten. Joo. Voit tutkia jonkun puun menneisyyttä, minkälainen bioenergiakenttä sillä oli taimena, minkälaiset reviirit oli, mitä vaan tavallaan. Eikö tämmöinen liikkuma mahdollisuus edellyttää paljon moniulotteisempaa todellisuutta kuin mitä normaalisti ajatellaan? Joo, toki siis se ei tule kysymykseenkään kolmiulotteessa maailmassa. Siis siinä jo heti aika on muuttunut ulottuvuudessa, jota pitkin sä voit mennä mihin vaan. Se on ihan konkreettisesti sitä. Ja sen aika-akselin varrelta sä voit ottaa tapahtumia. Esimerkiksi sanotaan nyt esimerkiksi, että kun joku henkilö potee tuollaisia itselleen selittämättömiä kauhukohtauksia, ei tiedetä mistä tämä johtuu, niin nyt sä voit seurata hänen lapsuutta, mennä aivan lapsuuteen asti ja katsoa, onko siellä tapahtunut jotain pahaa. Ja usein löytyy sieltä sitten joku semmoinen hirmuinen juttu, jolla tätä lasta on peloteltu. Sitten se purkautuu kymmeniä vuosia myöhemmin niin erilaisina kohtauksina. Nyt täytyy ajassa seurata tarkasti, milloin se on tapahtunut, niin hävittää sen henkilön muistista. Joo. Koko se asia. Silloin loppuu nämä kohtaukset. Joo. Siis tässäkin mennään aikaa myöten vai katsotaan tällä lailla. Se on tarkkaa hommaa, mutta se on mahdollista. Tämä paikassa siirtyminen ajatuksenvoimalla, edellyttääkö se jälleen uutta ulottuvuutta? Ei vaan. Se nyt lähinnä tapahtuu sillä tavalla, että mulle soittaa joku henkilö. Mä kuulen jo pikkusen heikosti ja siellä se on arka siellä päässä, että hirviäkö hän soittaa. Se sanoo nimensä epäselvästi. Eikä se sano ollenkaan, millä paikalla se on. Niin kuitenkin, kun mä häntä sitten vilkasen, niin mä näen heti, haittaako maasäteily, minkälainen bioenergiakenttä hänellä on ja niin edelleen. Eli siis ei ole käytännössä mitään paikkaa tässä, missä tämä ihminen on. Ja edes hänen nimeään. Mutta yhteydet tulee ihan kirkkaasti. Ei, aivan virheettömästi ja erehtymättömästi. Ei kertaakaan ne ole heittänyt volttia. Jos mä lähtisin nimen kirjoittamista varten ja paikkakunnan talteenottamista varten ottaa selvää, niin mulla voisi olla aika moninkin neuvottelu siinä, ennen kuin mä saisin se ara-ihmisen siellä päässä puhumaan ja tällä tavalla. Tämä on se, justiin se, että paikka eliminoituu pois. Joo. Siis jos on jostakin asiasta ajatus, niin se voidaan pyydystää se ajatus. Mutta siinä on meidän voimat ja ansiot hirveän pienet. Kun me pyydämme, että se ajatus tulee, niin jotkut tuo sen tänne. Ja jotkut ovat saattaneet nähdä jo etukäteen, että nyt se tulee viikon päästä semmoista pyytämään ja hankkivat tiedot valmiiksi. Voi olla näin, en minä tiedä. Sulle ajatukset on jonkinlaisia olioita, olentoja. No niin, jokaisella ihmisellä on. Jos ihminen ajattelee tunnepohjaisia ajatuksia, niin tähän pään yläpuolelle syntyy olento. Joku, joka muistuttaa sitä ajatusta. Ja se olento menee, jos ajatellaan jotain ihmisten, se menee silmänräpäyksessä sen ihmisen auraan. Jos se on positiivinen se ajatus, niin se on kaunis kukkapuketti tai enkelin näköinen tai kirkon kuva tai joku semmoinen myönteinen. Ja se koko energia menee sitten sen ihmisen hyväksi. Mutta jos sä ajattelet pahaa, niin silloin syntyy tähän pään yläpuolelle joku sarvipää, tuommoinen demoni. Ja se menee ja yrittää imeä siitä ihmisestä sen verran, kun tämä ajatusenergia riittää, niin voimaa pois. Eli tuottaa sille jotain hankaluutta. Joo. Ja nyt juuri esirukous on aivan upea,
upea tuota siinä mielessä, että jos 2-3 ihmistä ajattelee, että he auttaa tuota sairasta, niin silloin tapahtuu se merkillinen ihme, minkä Jeesus on sanonut, että missä 2 tai 3 kokoontuu minun nimeni, niin siellä minä olen läsnä. Ja silloin sille tulee hyvin paljon suurempi voima sillä avulle, mitä halutaan tälle sairaalle. No. Tämä pitäisi myös ottaa huomioon, että sitten pyydetään apua. Ei se välttämättä, jos se ajatukset on puhtaat, niin ei se välttämättä tule se Kristus siihen. Joo. No. Niin sä puhuit siitä, että tämä luonnon tämänhetkinen osittainen paraneminen johtuisi justiinsa näiden positiivisten ajatusten määrän kasvusta. Kyllä, kun 1 miljardi ihmistä ehkä ajattelee, että luoja auta meitä ja auta luontoa, tai 2 miljardia, niin kyllä ne kuullaan tavattoman hyvin. Tavattoman hyvin ja apu rupeaa tulemaan. Tänne on tuli 2 vuotta sitten sellaisia korkeita enkeliolentoja, deevoja. Niitä tuli noin 1,5 kilometrin välein tänne tuotiin ja ne lähti vuodattamaan voimaa maahan. Siinä tarvitsee olla tietysti hyvin korkea näkökyky, että niitä erottaa. Ne on mahtavia, 10-metrisiä olentoja, sellaisia hohtavia. Ja niiden ansiota nyt on tuo, kun käytiin tuolla metässä, että noin hyvässä kunnossa nuo. Mutta nyt juuri alkaa se kulminaatio tulla taas sitä. Onhan ihmiskunta nyt viisastunut, mutta riittääkö se tämä, että voi olla, että ne joutuu meitä auttamaan vielä kerran. Tästä luonnon toipumisesta on upea esimerkki tämä meidän Lievestuoren järvi. Että kun se oli lähes kuollut se järvi silloin, kun 67 tuo tehdas pysähtyi ensimmäisen kerran. Se oli likipitäen kuollut. Se on syvä järvi. Se on 70 metriä syvimmillä kohtaa vettä. Niin kun sitten syksyllä, kun se pysähtyi keväällä toukokuun lopussa, kun sitten syksyllä Jyväskylän hydrobiologian laitos otti happinäytteitä 50 metrin syvyydestä, niin siellä oli jo 1/2 normaalista happimäärästä. Eli siis, että kun lakattiin rasittamasta järveä, niin se hirmuisella vauhdilla toipui. Ja tämä on tietty toivon näkökohta meillä kaikkialla. Mikä ei ole vielä ihan pilalle mennyt, niin luonto lähtee paikkaamaan sitä, kun lopetetaan se saastuttuminen. Mulla on jotenkin muodostunut semmoinen käsitys tästä sun tekemästä työstä, että se jollain tavalla teet niin kuin semmoista pioneerityötä ja tieteen alueella. Tai toimit jotenkin, teet jotain semmoista, mikä ei ehkä vielä ole tiedettä, mutta josta on niin kuin muodostumassa jonkinlainen tiede. Tämä on yksi semmoinen motiivi, jota jostakin syystä mulle toistetaan tuolta auttajien taholta. Että juuri tällä lailla, kun sä sanoit, että palaa palalta kaikki rupeaa hiljalleen muodostumaan tieteeksi. Silloin kun ymmärretään se, että joku solu esimerkiksi, niin sen salaisuudet eivät selviä näin hienot reseptorien tunnistajien aktiviteetit ja muut, jotka siis tunnistaa, antaa luvan sisään mennä jollekin aineelle ja ulos tulla solusta, mutta sitä ei tiedetä. Mistä se järki tulee, että se pystyy tunnistamaan. Ja nyt siis solulla on eeterinen puoli, sillä on astraalinen puoli, ihmissolulla, eläinsolulla. Nyt tutkitaan vaan sitä fyysistä puolta. Jossain vaiheessa tullaan havaitsemaan nämä korkeimmat olemispuolet. Ja silloin ilmeisesti alkaa nopeasti tutkijoille tulla kyky myöskin havaita näitä. Sitten solmia näiden fyysisten tekijöiden kanssa yhteydet. Eli kyllä mä sanon näin, että mulle on sanottu, että tämä on valmistavaa työtä ja sillä mä koitan niin hirveän perusteellisesti konkretisoida ne aina. Koska siellä alapäässä on tutkijat vielä. Joo. Minkälainen käsitys sulla on siitä, tehdäänkö tällä alalla tutkimusta miten laajasti maailmassa muualla? Mä luulen, että ei ihan tällä lailla tehdä. Yleensä siis ne, jotka ovat sitten henkisiä olleita, ne on tämmöisiä guruja, joilla on vain se henkinen tieto, ties kuinka suuri, mutta ne ei sitten sitä konkretisoi mitenkään. Ne vaan pitää lootusasennossa ihmisiä ja opettaa mietiskelemään näin ja jossain määrin parantavat ja muuta semmoista. Mutta kyllä tällä alueella tehdään tiettyä tieteellistä tutkimustyötä ja sitä tehdään sotateollisuuden vuoksi. Meillä on
siis ainakin Venäjällä on kokonainen kaupunki Siperiassa, jossa siis, jonka kootaan näitä ylilahjakkaita, siis tämmöisiä yliaistisiin havaintoihin pystyviä ihmisiä. Ja tutkitaan sitä, että voidaanko henkisillä voimilla vaikuttaa USA:n presidenttiin ja sen mahdollisiin päätöksiin. Nyt sitten tietysti tähän tieteelliseen tutkimukseen, niin siihen minä en ota osaa muuta kuin, että minä sinnekin suuntaan konkretisoin, selitän ilmiöitä. Mm. Esimerkiksi kuvaava on ihan tällainen yleinen asia kuin viulun rakentaminen. Meillähän käsitetään nykymaailmassa niin, että vanhat viulurakennat, Amati ja Guarneri ja Steiner esimerkiksi, niin ja Stradivari, niin ne löysivät niin hyviä puuaineksia, että niistä syntytään hyvä viulu. Mm. Nyt mulla on yksi kalvo tuolla, jossa mä kuvaan, että asia ei ole ollenkaan niin. Vaan nimenomaan he olivat henkisiä olentoja, nämä hyvin pitkälle, yli 2 metrin bionikkakenttä oli kaikilla näillä hienoilla viulurakentajilla. Ja nyt tekivät ne minkälaisen viulun tahansa, niin siihen, sille viululle tuli tuommoinen lähes metrin bionikkakenttä. Siitä tuli elävä olento niiden käsissä. Ja sillä se soi niin hienosti. Puun osuus on ihan olematon. Ja yhtä samantapainen on tämmöinen hieno havainto, jonka mä huomasin jo vuosia sitten, että jos odottavan äidin bionikkakenttä on pienempi kuin 40 senttiä ja sitten samanlainen bionikkakenttä on beibillä, niin se ei pysykään beibillä pysy päällä, vaan 3-4 seuraavan kuukauden aikana se haehtuu pois ja tällä tulee kätkyt kuolemaan. Nyt jos opetan joka kurssilla, joka esitelmän yhteydessä, että lisätkää bioenergia odottava äitiin ja syli vauvaa, niin estätte varmuuden vuoksi niin kätkyt kuolemaan. Että nämä on tämmöisiä, jotka on toisenlaisia tietoja, kun lääketiede epätoivoisesti tutkii tätä kätkyt kuolemaan, mutta vielä ei ole saatu mitään selville. No. Eikä saadakaan. Ennen kuin ruvetaan ymmärtämään, että tarpeen on bioenergiaa. Kun sun tämän maailmassa taustalla on tämmöinen, sanoisiko, teosofis-gnostinen ajatus maailmasta henkisesti kerrostuneena, moniulotteisena. Tämä fyysinen taso on sitä elävöittävä eetteritaso, on astraalinen tunnetaso ja sitten nämä mentaaliset, älylliset tasot ja rakkauden taso. Koet sä, että sä oot suhteessa tähän tämmöiseen hyvin perinteiseen vanhaan filosofiseen näkemykseen niin selvittänees, tuonnees niin kun tiedon piiri jotakin uutta? No kyllä esimerkiksi kaikkia tommosia tietoja, että nykyisin se on se aivan toisenlainen tämä nopeus, millä ihminen kiertää tässä jälleensytysjutussa. Kaikki ne, mitä vanhoista kirjoista luettavissa, että ihminen on 1300 vuotta jossain tuota taivasalueella, mutta ei ne pidä ollenkaan paikkaansa enää. Mm. Ei ollenkaan. Ja sitten myöskin tuommoista selvästi näkyy, että meillä on tämä astraalitason alareuna aika tavalla nyt oventunut, että on paljon sellaisia ihmisiä, jotka päiväolossakin näkee vainajia. Joka on tietysti hirveän kiusallista. Kun ne menee nukkumaan, niin vainajat tulee viereen nukkumaan. Mm. Näitä mä olen joutunut hoitamaan. Se on kyllä mahdollista panna heidän kohdallaan tukkoon tuo. Ja sitten se esimerkiksi, että nyt kun niin kamalasti sodat on tappanut ihmisiä, ja meillä eläimiä teurastetaan ihan poskettomia määriä, niin nämä kaikki yhdessä niin lisäävät kauheasti painetta astraalitasolla. Siellä on hätääntyneitä eläimiä, hätääntyneitä ihmisiä, kuinka paljon tahansa. Se astraalitaso pullistuu. Taivas nousee korkeammalle ja alalta se lähenee tätä fyysistä tasoa. Eli ei. Ja siinä on pelättävissä, jos ei maailma kesynny ja rupeaa enemmän syömään viljaa, niin eläinten teurastamisen asemesta, niin siinä on jonkin asteinen repeminenkin mahdollista. Minä tunnen, enkä tiedä, ole semmoinen. Mutta siis kun näin on muuttunut, niin voi tällä tavalla ajatella. Kyllä ne on
ihan jokapäiväisiä asioita nämä nyt. Kun ihminen on henkinen olento. Ihminen on ankkuroitu fyysiseen maailmaan koulutusta varten. Sun kirjoissa sä kuvailet paljon tätä aineen syntymistä ja katoamista ja tätä tämmöistä materiaan siirtymistä tasolta toiselle. Joo, joo, siis se on siis aivan selvästi näkyvä juttu tuo, että tota, ainetta on kaikilla näillä korkeimmilla tasoilla. Jopa tämä 60 alkuainetta, joka nyt Merilevästä löytyy, niin se jakaantuu fyysisen, eetterisen ja astraalitason kesken ne alkuaineet. Ne on vaan niillä korkeimmilla eetteri- ja astraalitasolla, ne on vaan sen tason hiukkosten kokoisina. Mutta ihan näitä meidän tuntemia alkuaineita. Ja juuri havaitsin tässä pari vuotta sitten sen, että perna on se elin, jonka kautta tämä fyysisen tason hivenaineyhteys kulkee eetteri- ja astraalitason kehoille. Ja jos sitten homeopaattisesti rakentuu tuolta aineellistumalla alkuaineita meille esimerkiksi avustuspyynnön seurauksena, niin se kulkee pernan kautta fyysille tasolle sitten. Jos perna on epäkunnossa, niin se, tämä yhteys on poikki. Ja se on huono asia. Tätä ei ole voitu selvittää aikaisemmin ollenkaan eikä vieläkään. Ihmisiltä leikataan perna pois. Mutta meillä on sitten sellaisina pieninä korvikkeina on tuota miehillä eturauhanen ja naisilla munasarjat, jotka toimii jollakin lailla pernan korvikkeina. Mutta jos sitten viedään vielä eturauhanen pois, niin sitten ei tämmöinen ihminen kauan elä enää. Että kyllä tämä, no sitten, eihän me voida tätä painovoimaa selittää. Siis mitenkään, ellei tässä välissä ole ainetta. Se on siis pelkästään sen selittäminen, että joku kaukainen tähtisumu tuolla, siis tämä, mikä me nyt nähdään tässä, johonka me kuulumme, että se, siis jos se neljän valovuoden päässä on lähin aurinko, ja sitten sitä hirvittävästi kauempana seuraavat jossain, että ne jaksaisi pitää tätä meidän aurinkoa kiertämässä jossain. Ei se ilman tällaista ylimääräistä ainetta, niin se ei ole todellisuutta. Ja kyllä mun käsitykseni on täysin se, syntynyt jo aikaisemmin vuosia sitten, että pääosa aineista on eetteritaso. Ja sieltä lähtee gravitoonit, vetovoimahiukkaset, joita me emme pysty pyydystämään. Mutta kuvitellaan, että niitä on. Ja ne pitää, nyt sitten kun aineet on joka paikassa, niin ne pitää meidät tollilla. Sitten aineista koko ajan pöllyää vielä. Siis jokainen kappale niin synnyttää sitä 1-2 ohenee ja menee. Tosin se ei siis tällä tavalla pöllyä ylöspäin, vaan se pöllyä sisäänpäin. Koska ne on sisäkkäin ne ouimmat maailmat. Mutta että aineessa koko ajan tämmöistä ainevaihtoa. Joo. Sillä puolella. Sä oot tässä sun tutkimustyössä niin pyrkinyt rakentamaan tämmöisiä osoittimia tai ikään kuin mittareita, jotka kertoisivat tästä teollisuuden näkymättömästä puolesta. Ja myös niin kun aina pyrkinyt ilmoittamaan tuloksia tämmöisessä numeerisessa muodossa asteikoilla ja prosenteilla. Mutta kuitenkin tässä niin kuin tämän kaltaisessa sun hengen, jos sanois hengen tekniikassa, niin on aina mukana sun oma kokemus, tämmöinen tietoisuus, jotenkin havaitseva tietoisuus. Mitä sä arvelet, voidaanko koskaan kehittää semmoisia koneita, semmoista tekniikkaa, jotka vois mitata tai osoittaa näitä ilmiöitä ilman, että siinä on välttämättä jotakuta ihmistä niitä vastaanottamassa. Niin kuin esimerkiksi Geiger-mittari mittaa radioaktiivista säteilyä. Joo. Joo, tuota, kyllä näitä on jo. Näitä on olemassa. Jos otetaan tuo maasäteily, niin paljon kuin sitä on epäilty, että sitten koko säteily on olemassa, niin kuitenkin Saksasta voi tällä hetkellä kaupan hyllyltä ostaa laitteita, jotka suoraan näyttää tuon vesisuon. Ja esimerkiksi Kuopion yliopistossa, missä väitöskirjaa tehdään maasäteilystä, niin siellä on kokeiltu näitä erilaisia geomagnetometrejä,
Ja nyt ne, mitä on saatu tähän asti, ne eivät ole olleet millään tavalla vielä luotettavia, mutta siltä sektorilta kyllä löytyy laitteita. Sitten esimerkiksi Puolassa, Puolan maatalousakatemiassa, niin eräs professori totesi, että näiltä niin sanotulta G-linjoilta, joita nyt murhaispesän luona katteltiin, niin niistä lähtee fotoneja, valokvantteja, valohiukkasia. Ja keksi jonkun suolan, johon ne voidaan tallentaa. Sitten hän kehitti edelleen elektronisen laitteen, joka laskee nämä kvantit ja tietää, kuinka voimakas säteily on. Ja nyt tämän seurauksena Tsetsinin kaupungissa kaikkien syöpään kuolleiden henkilöiden paikat on tutkittu ja katsottu, että minkälainen korrelaatio on maasäteilyn ja syövän välillä. Mm-hmm. Että siis tutkimus menee nyt sillä alueella, joka skepsis on pistänyt ihan alle torihintoja, niin menee kyllä jo ihan luotettavalla pohjalla. Ja vasta tuli esimerkiksi Münchenin yliopiston ja 18 muun korkeakoulun ja yliopiston yhteinen tutkimus valmistui, jossa todettiin, että maasäteily on fakta. Että se puoli on selvä, mutta tämä bioenergia, niin sen mittaaminen ilmeisesti tulee kokemaan hyvin kovia esteitä siitä syystä, että se on 3 tason energiaa. Jos hajotetaan bioenergia komponentteihin, niin se eetterinen puoli menee tuonne, jos sanotaan, että ihmisen bioenergiakenttä on 170 senttiä. Jos se hajotetaan osiin, niin se eetterinen puoli on jotain 6 metriä, astraalinen puoli saattaa olla metri ja mentaalinen puoli 60 senttiä. Ja näiden yhteinen jonkinlainen mystinen keskiarvo on sitten 170 senttiä. Et siihen tuskin löytyy ihan vähällä laitetta, joka sitten 170 sentin päästä löytää sen. No värähtely on eri asia. Joka paikka värähtelee. Siihen saattaa löytyä semmoinen, joka siis harmonisoituu sen värähtelyn kanssa ja näyttää sitä viisarilla. Voi olla, että semmoinen kehittää, mutta kun koko värähtely, vaikka se on minulla niin keskeinen juttu, niin sitä tutkimusta ei pitää löydä mistään. Se on vielä pysynyt semmoisena mysteerinä, jonka ei olisi kiinnitetty huomiotakaan. No sitten ei tässä sitten muita paljon olekaan. Alkuainevarannot voidaan mitata ja sillä tavalla. Joo. Mutta meidän on lähdettävä siitä, että ei ole oikeutta alistaa fyysisiin tai fysikaalisiin kaluihin näitä korkeita henkisiä asioita. Ne on erikseen, ne pitää tuntea muuten. Ja niissä toimii ihminen mittarina. Meidän on hyväksyttävä ihminen siis mittariksi. Joo. Ei saa vaatia, että niitä pitää. Samaten esimerkiksi ei saa näitä toistoja vaatia. Koska silloin kun sä jotain tutkit ja saat jonkun arvon, esimerkiksi jonkun bioenergiakentän, niin sua on autettu siinä hommassa. Sä et ole omalla voimalla sitä tutkinut, vaan sä oot saanut siihen voimaa, että sä sen tutkit. Jos sun pitää se toistaa, niin nyt ei sitä apua enää tule. Silloin sä teet sen omalla voimalla, kunnes sä uuvut. Onko se ratkaiseva ero siinä motiivissa? Sä pyydät sitä. Joo, se on ihan ratkaiseva siinä. Joo, ei siis mitään turhia yhtään, ei mitään näyttöä, ei saa koskaan näyttää, että ai, kattokaa nyt kuinka pätevä minä olen. Ei saa koskaan tehdä tätä. Jos tekee, niin sen tekee omilla voimillaan ja jos sitä 5-6-7 kertaa tekee, niin sitten voi mennä polvilleen jo. Jos ajatellaan tulevaisuuden tiedettä ihan utopioiden, niin pystyy sitä maalailemaan, minkälaisia kuvia sen todellisuudesta. Kyllä minä luulen, että tässä ennen kuin tiede vie riittävän pitkälle monia asioita, sitä ennen täytyy tulla henkinen näyttö välttämättömäksi. Esimerkiksi katsotaan nyt tätä alkuaineen juttua. Justus von Liebig 150 vuotta sitten todisti, että kalin, type ja fosforin suolat auttaa kasvua. Nyt puhutaan 16 alkuaineesta. Fysiologian kirjat kertoo niin, että kasvit kasvaa hyvin 16 alkuaineella. Kuitenkin Virtanen sanoo, että vähintään tuhkan alkuaineet pitää olla. Ja käytännön kokeessa osoitetaan, että jopa merilevä, jos on 60 alkuainetta, niin siinä ei tai ole yhtään turhaa alkuainetta. Jos tiede nyt etenee tästä 16-60, niin voidaan vaan kysyä, meneekö siihen 100 vuotta, 200 vuotta vai 1000 vuotta, ennen kuin ne saa näytön näille kaikille, koska ne todelliset tarpeet on, kato siellä eetteripuolella, astraalipuolella lisäksi. Ja näin ollen onkin ilmeisesti tultava henkisen puolen apuun, ennen kuin ihminen kuolee kokonaan näihin kiemuroihin. Niin sä et näe tässä pelkästään semmoista tieteen sisäistä opillista riitaa, vaan että siinä on kysymys ihan ihmiskunnan
kokonaisterveydestä? Joo, ei siinä tarvitse tulla. Siinähän taas käy niin kuin nyt luonnonmukainen viljely hiipii nyt ilman riitaan pintaan, niin se lähtee sitten taas jostakin, että enemmän tulee näitä kansanihmisiä, jotka näkee asiat. Ja sitten enemmän ihmiset rupeaa uskomaan niihin, niin siinä silloin virallinen lääketiede, tai mikä se nyt onkin, niin sitten joutuu joustamaan. Ja elikkä ne ajatukset siirtyy myös sille puolelle. Hekin rupeavat, lääkärit rupeaa lisäämään bioenergiaa ihmisiin. Sun tämä käsitys, ajatusmaailma on semmoinen aika johdonmukainen, aika kokonaisen oloinen siinä on. Jokaisella on oma paikkansa ja kun sua kuuntelee, niin se tulee semmoinen todellakin semmoinen tunne, että nämä asiat on sulle päivänselviä jollain tasolla. Miten eiväksä itse asiassa koet tämän sun maailmassa? Onko se jotenkin valmis tai koet sä, että sä olet vielä jotenkin semmoisten mysteerin edessä, joita sun täytyy ratkaista? On niitä on paljon, mutta tässä on yksi semmoinen juttu, että juuri tällä merkillisellä koulutuksella, joka mulla on ollut, jossa on joka on suuntautunut luontoon päin ja sieltä hankittua sitä semmoista niin sanottua koulutietoa riittävästi ja sitten siihen liittyviä sivusektoreita, fysiikka ja tähtitiede ja niin edelleen, niin se on se kivijalka, jonka varassa niin tukevasti elää tämä henkinen puoli, että jos siellä rupeaa ongelmaa tulemaan, niin mulle jotenkin niin kuin annetaan se selitys aina. Niin kuin mä en itse sitä välttämättä selittäisi, vaan se liittyy sitten jollakin tavalla näihin siihen kivijalkaan. Joku sen niin kuin, sanotaan näin, että mun ikäisellä ihmisellä olisi varaa jo olla siis aika tavalla höpöä ja tavalla näin, mutta ehkä mä onkin sitä, mutta minun kautta jotkut hyvät auttajat, niin kuitenkin toisten ihmisten takia ne sanoo, miten se asia on. Että mulla ei tule tämmöisiä vika juttuja tässä. Mutta kun joskus omalla kohdalla, jos itseäni yritän tutkia, niin miksi noin on, miksi on tuo kipeä tai jotain semmoista, siihen mä en saa mitään vastausta. Mutta ei, itsensä ei pysty tutkimaan, ei. Eihän mä voi omalla bioenergialla tutkia niin omaa bioenergiaa. Niin. Se on ihan sama kuin puhaltaisit itse purjeeseen ja toivoisit, että laiva lähtisi, purjevene lähtisi siitä hyvää vauhtia menemään. Se ei onnistu. Mitkä ongelmat sua tällä hetkellä askarruttaa? Onko sulla jotain teemaa tai piirrettä tässä todellisuudessa, jotka tällä hetkellä odottaa sulla vastausta? No, ne on erittäin korkeita asioita, mutta mä olen niistä kalvot jo tehnyt ja konkretisoinut ne. Tässä paljastui nyt keväällä semmoinen asia, että tämä värähtely on yhtä kuin kosminen järki. Ja kun mua niin kuin kehotettiin tutkimaan sitä ja sitten paljastui, että sitä kosmista järkeä tulee navoille maapallolla. Ja siellä se sitten tiettyjen positiivisten maasäätyyn linjojen kautta leviää kaikkialle, niin että esimerkiksi tässäkin on tuossa lattialla yksi semmoinen piste, josta tätä korkeata värähtelyä voidaan ottaa, jos halutaan, tiettyyn käyttöön. Ja samalla tavalla paljastui se, että bioenergia kulkee samoja kanavia pitkin ja se tulee maahan taas päivän tasaisella alueelle. Ja nyt menee vastakkain nämä semmoiset virrat maapallolla, jossa kulkee näitä kahta olevaisuuden mahtavinta vaikuttajaa, siis bioenergia ja värähtely. Ja sitten me tavoitamme näiden muurahaispesien kohdalla ja missä tahansa täällä, niin ne pisteet, joissa molempia on. Mulle ei täysin näistä sun kirjoista selvinnyt tämä värähtely ja bioenergian suhde. Niin, värähtely on olotila, jossa elämän on sitä turvallisempi olla, mitä korkeampi on värähtely. Siis värähtely ei ole energiaa. Se on vain olotila. Siis joo. Olotila, jossa siis nämä minun lukemani, ne on vain keinotekoisia. Ne on annettu vertailujen löytämiseksi ja mahdollistamiseksi.
Mutta värähtely todella, kun muistaa, että se on olotila, joka on sitä arvokkaampi, mitä korkeampi on värähtely. Niin kuin Valamossa esimerkiksi on värähtely 90, se Jumalan äidin ikoni ympärillä. Ja bioenergia on energia. Se on selvä energia. Se voi muuttua vaikka lämmöksi tai valoksi tai miksi tahansa, jos tarvitsee. Se on selvä energia. Hiilihydraattien jatketta. Ylöspäin ohuempiin maailmoihin. Tämä bioenergia on sun mukaan jo itse asiassa kai aika vanhan filosofisen tieteellisen käsityksen mukaan peräisin auringosta. Joo, kyllä vähintään nyt sieltä. Niin, me emme tiedä sitten jatkoa, mutta auringossahan syntyy kaikilla tasoilla energiaa ja mehän näemme nyt valo ja lämmön. Ja toki siellä jos missä, niin on näitä korkeimpia olemuspuolia hyvinkin pitkälle. Ja se aurinko on elävä olento. Se on elävä olento. Täysin elävä olento. Ja maa on elävä olento. On meilläkin elämää joka paikassa maapinnalla. Kuu on kuollut kappale. Se on täysin kuollut. Jostakin syystä en tiedä miksi. Siis niin, se on vanha. Itämailla on tunnettu bioenergia iät ja ajat. Puhutaan kiinalaiset, puhut ki-energiasta. Tiibetissä puhutaan praanasta ja kaikkialaisesta elämänvoimasta. Saksalainen tohtori William Reich puhuu orgon-energiasta, Reichenbach puhuu Oud-energiasta. Venäläiset puhuu bioplasmasta, tosin ne pikkusen käsittää sen tuollaiseksi eetterijutuksi enemmän. Mutta että kyllä tätä juttua on, tästä jutusta on iät ja ajat ollut tietoisuutta. Uskotko, että tämmöinen näkemisen tapa niin tulee jossain mielessä niin kuin yleisesti. Joo, tulee. Joo, se on muutenkin kuin käymällä sun kurssi. Kyllä. Mä huomaan nyt nuorista ihmisistä, että aika paljolla on hiippailu se bioenergiakenttä siitä 170 lähtenyt liikkeelle sinne 180 tienaalle. Ihan tuommoista koululaista ja muista, jotka siis, jolla se voi sitten puhjeta missä vaiheessa vaan, ja jotka joka tapauksessa ovat tavattoman hyviä koulutettavia, jos he sitten katsovat aiheelliseksi mennä kouluun, koulutettavaksi. Taikka sitten elämä vie heidät ja heillä menee niin kuin hukkaan se etumatka, mutta se jatkuu seuraavassa elämässä. Ei se siis katoa enää, mikä on saavutettu tällä ihmisellä tiellä. Se on pakko. Se on ihan pakko. Niin mennä tolle tielle. Henkiselle tielle.